Morjesta. Meillä on asiakkaana maansiirto Erkki Heikkilä, joka päätti hankkia tämmöisen pullakoriauton. Tämä on aikaisemmin ollut lihankuljetusautona ja se oli tyhjä hylsy muuten, mutta siellä oli katos tämmöinen metallihäkkyrä ja tehtiin siihen muutostyö ja tutustutaan vähän minkälainen konehuoltoon oleva varustelu tähän tehtiin. Bottin huoltoautokalusteet on molemmin puolin suunniteltu tarpeen mukaan. Tähän perään jätettiin tila vielä nostimelle, mikä mahdollisesti myöhemmin tulee, ja aggregaatti, jonka asiakas sitten laittaa. Tällä vasemmalla sivulla meillä on tämmöinen täyskorkea kaluste, missä on ylhäällä kääntyväreunaset hyllyt. Sitten meillä on vähän kiinteätä reunasta avohyllyä ja alumiinia, meillä ei ole turhaa painoa täällä ja kantavuus on kuitenkin erittäin hyvä, kuten näissä vetolaatikoissakin. 70 kiloa per vetolaatikko kestää kuormaa. Tänne vielä asiakas laittaa väliakarat sitten silleen kun haluaa. Sitten meillä on tämmönen salkkupatteristo täällä ja sisälmyksethän näihinkin saa sitten valita aina tarpeen mukaan. Ja se on kiva kun ne on lavetilla, niin ne on helppo ottaa tuosta mukaan tai sitten napata sieltä vaan yksittäinen tarvike tai varaosa, jos sillä lailla haluaa. Sitten on oikealla puolella tämmöinen pöytätaso, missä meillä on ruuvipenkki. Ja täällä on vetolaatikosta sitten, mihin saa työkalut hyvin. Sitten meillä on reikälevy, mihin tulee sitten tarpeenmukaiset välineet kiinni. Maansiirtokoneita kun ne huoltaa, niin niillä on niinku tosi tärkeä tämä öljyn vaihto, kun ne tekee kaivureihin hydrauliikkaöljyt vaihtaa ja moottoriöljyt ja peräöljyt. Niin meillä on nyt täällä etuosassa sitten tämä tekniikka rakennettu. Elikkä sidontapisteet on tosi hyvin siellä joka puolella. Ja tähän on tarkoitus, että he laittaa 200 litrasia valmiita öljytynnyreitä, mitä heillä on, niin kolme eri öljylaatua tulee tuohon päälle. Ja ne pystyy aina helposti sit sitomaan siitä ja vaihtamaan sen koko pytyn, kun tulee tyhjäksi. Sitten meillä on täällä alla jäteöljysäiliö. Se on noin 300 litraa, itse asiassa enemmän. 300-400 litraa väliin oli se tilavuus. Ja sinne menee kaikki jäteöljyt. Ja täällä on 230 voltin virralla toimivat pumput, millä ne uudet öljyt pumpataan sinne kohteeseen. Ja täällä meillä on sitten, kohta katsotaan tuosta ajoneuvon ulkopuolelta, miten toi toimii, toi kelojen toiminta ja mittareiden. Että ne on sijoitettu tuohon ylös ja sitten ne tuolta luukusta käytetään ulkopuolelta. Elikkä siinä on kolme kappaletta tosiaan puhdasöljykeloja. Ja sitten meillä on yksi jäteöljykela. Ja totta kai meiltä löytyy paineilmaa ja sitten on vielä sähköä. Ja samahan meillä on tuolla takakulmassa, niin löytyy paineilma ja sähkö myös sieltä. Tämä on tosi hyvä tämä letkukela, kun tämä on täyttä kumia. Eli sekin, että kun tulee pakkaset ja kylmät olosuhteet, niin tämä ei mene jäykäksi tämä letku. Se on todella laadukas. No sitten, mikä tässä on niinku idea, kun nyt ajatellaan, kun pumpataan jäteöljyt tonne säiliöön tällä letkukelautua ulkopuolelta, niin sitten se säiliö pitää tyhjentää jossain vaiheessa. Me ratkaistiin tää silleen, että meillä on tässä tää jäteöljypumppu, niin me laitettiin pikaliittimet tähän. Niin silloin kun me käännetään nämä pikaliittimet ristiin tästä, niin ammattilaiset osaa käyttää paremmin näitä. Noin, niin nyt meillä on se tilanne, että me pystytään tyhjentämään tuo jäteöljysäiliö tämän kelan avulla. Elikkä tuolta ulkopuolelta kela ulos ja pikaliittimet vaihtaa paikkaa, niin saadaan jäteöljysäiliö hyvin tyhjäksi tuon pumpun avulla. Jeps, sitten meillä on täällä vielä tämmöinen jäteöljykaukalo tuollakin. Itse asiassa ne pitää siellä noin vadit. Joissain kohteissa täytyy päästä vatilla tyhjentämään joku pieni öljymäärä hankalasta paikasta, niin se vati voidaan sitten, kun siinä on vähän öljyä, niin heittää tonne. Ja sieltä menee kans sitten letku tonne jäteöljysäiliöön, niin pysyy paikat puhtaana ja on kiva tehdä hommia.
Et kyllähän tämmöisessä isossa tilassa niin se on erittäin mukava toi työskentely ja on sitä tilaa. Ja saa sitten kaivureissakin, kun niillä on kauhoja ja muita, niin tarvittaisi vietyä tällä samalla kertaa niin työkalut mukana. Voitaisiin katsoa tuosta ulkopuolelta sitten toi. Tähän laitettiin tämmönen rappunen, päästään ulos siitä hyvin. Ja sitten tehtiin tähän tämmönen luukku. Siinä oli ihan umpiseinä ja me leikattiin siihen aukko ja laitettiin luukku. Tää saadaan lukittua. Ja se on kaasujousilla ylösnouseva. Meillä on siellä hyvä valaistus, 2 ledikiskoa menee poikittain. Ja tässä on nyt se puhdasöljyn tankkaus tapahtuu näistä. Eli meillä on 3 eri öljylaatua täällä. Niin nää sitten merkitään vaan sen mukaan, miten mitä öljyä niihin tulee. Ja pystytään katsomaan litrat, että paljon menee ja suoraan sitten laskuttamaan sen litrojen mukaan tarvittaessa asiakasta, jos niin on. Ja jäteöljy imetään säiliöön tai tyhjennetään säiliöstä tällä näin. Sitten meillä on paineilma ja sähkö löytyy tosta. Joo. Ulkopuolelle autoa me laitettiin tietenkin varoitusvilkkuja ja työvaloja. Tällä puolella meillä on tuolla. Niin tuolta ohjaamosta laitellaan päälle sitten. Hyvät peruutusvalot meillä on tuolla takana ja sitten löytyy peruutuskamera. Täällä auton toisella puolella niin me integroitiin tuonne auton alustaan toi paineilmasäiliö. Eli kun tässä autossa on paineilmajarrut tuolla takajarruilla, niin me otettiin sieltä auton omalta kompuralta paine ja laitettiin näille säiliöille sitten lisäsäiliöt. 260 litrasta säiliöä sinne. Riittää painetta. Semmonen paketti. Aina pystytään käytetyistäkin rakentaa kullekin sopiva paketti. Ja ottakaa yhteyttä, kun tulee tarpeet huoltoautoissa. Moro!